kalsarit täällä alla, mutta siihen viihdyttämiseen mä lähden. Ota sukat pois, sulla on kuivat sukat jalka. Oletko valmiina koita? En tiedä, heitä pitkälle. Tämä ei kannattaa uida. Pauliina! Todellista, vaiko mä nyt sen? Joo, kyllä. Odota. Apua, jos mä kuulen, niin kuka mut tulee? Joku tulee sit pelastaa. Kuka haluaa alkaa riisuutua? Herra Jumala! Kannattaa tähän aikaan kokeilla.